Morjesta. Olisi puntoon menossa laturin vaihto. Mä ajattelin, että mä en tästä videota tee, mutta tää olikin yllättävän niin kinkkinen tämä homma. Koska täällä ei ole mitään tilaa oikein työskennellä tämän laturin kanssa. Mä oon purkanut käytännössä kaiken nyt tuolta pois eestä, minkä saa. Ja tosiaan tää laturi täällä on ihan mäsään. En tiedä mitä ihmettä siellä on tapahtunut. Aivan mäsänä tämä laturi. Täällä mulla on uutta jo. Tää vaan laittaa. Mä ostin tähän suoraan tän, missä on tää vapaa kytki. Elikkä tää on sitä uudemmasta, elikkä tää mun auto on 2000 vuosimallia, niin siitä on se uudempi versio, niin siinä on tämä vapaakytkimellä oleva laturi. Niin mä laitan suoraan sen, kun se on muuten sama. Ja täällä tosiaan sitä ei ole sitä vapaakytkintä täällä. Ja muuten ne on täysin samat nuo laturit. Mutta tosiaan täällä on tämmönen ongelma, että täällä ei ole mitään tilaa. Minkäännäköistä tilaa oikein. Ja tossa on nuo kiinnityspultit tuolla. Tämä nyt soi kohtuu helposti. Mutta tuo ylempi tuolla, se oli erittäin haastava. Koska tossa ei oikein ollut mitään tilaa ja piti purkaa kaikki tästä eestä pois, että mä sain tarpeeksi tilaa tuonne ylipäätään. Elikkä täältä lähti tuo pakoputki, sitten on tuo hihnan kiristin ja ohjurirulla ja tää on tuo pakoputkin alla tämmönen palikka ja totta kai sisälokari täältä lähti tietenkin sitten ja kaiken näköistä piti ottaa pois. Toi tossa niinku yllättävän kova homma. Mä ajattelin, että tähän joku muutama tunti menee, mutta nyt on tähän vaiheeseen, kun on päästy, niin on mennyt 3 tuntia jo. Että ei oo mikään nopea homma vielä. Sitten mä tämänkin rullan tänne ajattelin vaihtaa, mutta kun tää on vähän niinku, tää on vähän jäykkä. Mä tilasin tänne uuden jo. Mutta en mä totakaan saa pois tuolta. Pitää keksiä tuohon joku erikoistyökalu, kun tossa on niin kuin, oisko 3 senttiä tilaa. Ihan mahdotonta, kun on niin pienet nuo välit tuolla. Mut joo, sellainen. Ja tosiaan laturi ei mahdu tästä mitenkään tulemaan. Ja moottoriahan tästä ei saa yhtään alaspäin. Eli moottoria saa pelkästään käytännössä ylöspäin siirrettyä. No tuolta se ei mahtunut. Mä mittasin tästä jo. Laturi ei mahdu tuolta. Se mahtuu tästä. Tai pitäisi mahtua. Tai siis ei nyt mahu. Meidän pitää siirtää moottoria 2 senttiä tuonne eteenpäin. Eli mä otan ton vaan auki tosta ja 2 senttiä moottoria työnnä jollakin tuonne eteenpäin. Niin sitten pitäisi mahtua laturi tulee tästä raosta. Tuo näkyy tuo laturi jo. Et joo. Tämmönen homma. En ois kyllä uskonut, että tää näin hankala voi olla. Mä katsoin jotain ohjetta, niin imusarjan irrotuksella ois kuulemma onnistunut myös. Mutta joo, en mä semmoista jaksanut alkaa tekemään. Ja tämmönen pikku vinkki, että jos joku haluaa tän kampiakseli hihnapyörää vaihtaa pienempää, niin tää on Pemarista tämmönen. Tää on käytännössä hyvinkin sama. Elikkä se hihna tulee sitten nyt, tää on 7-urainen tämä, niin se hihna tulee näihin ulompiin uriin sitten. Eikö se menee sitten just samalle tasolle. Tämä on Pemarin, oliko se nyt ohjaustehostimen pumpu, hihnapyörä tämä. Ja tää oli joku noin 20% pienempi tai jotain semmoista. Elikkä tällä saa niin kuin tavallaan tehoa vähän enemmän sitten moottorista. Eli jos tekee jotain vaparivirityksiä, niin tämä on ollut ainakin aika suosios tämmönen näin, mutta sitä semmoista kunnon palikkaa ei saa enää mistään tuommoista. No ehkä teettämällä jostain, niin
Tämä siihen näköjään menee sitten heittämällä. Tai on lähes. Tässä on tuo pulttijako. Tätä on 4 pultilla tämä. Ja tämä on 3 pultilla. Eikä tähän pitää varata uudet reijät vaan, että se tänne passaa. Mutta on muuten justi sama, eli tuo keskireikä ja kaikki on just samat täällä. Et se menee tonne ihan heittämällä. Ja tämmönen vinkki vaan. Jos vaparinna virittää, niin tuo on ihan hyvä konsti. Ja maksako tää jotain 20 tää osa. Mä just joskus ostin, kun oli vapaari vielä, niin mä ostin toi ja ikinä en tullut asennettua sitä, mutta nythän täällä on remmiahdin. Tuolla näkyy ahdinta. Tämä on se Mersun remmiahdin. Ja tonne M62. No niin, nyt olisi tuo moottori alatuki pois tuota eestä. Ja se piti muutenkin tuosta irrottaa, että saadaan moottoria siirrettyä eteenpäin. Tähän kohtaan näitä laturiin jo. Vielä pitää joku sentti levittää, niin tuosta tippuu tuo laturi. Et joo, on tää aika niinku tiukka sovitus näköjään. Tai no, tosikin tiukka sovitus. Mut kyllä se pitäisi just sitä mahtua. Miten mä tässä silmäärästi katoin, niin pitäisi mahtua tulemaan, mutta no, katsotaan. Mikä homma oli, mutta kyllä se siitä lähti vaan loppujen lopuksi. Ja aivan älytön homma kyllä. Joo, piti tosiaan tuolla tunkilla tuolta väännättää aukkoa isommaksi. Ei saanut muuten väännettyä tarpeeksi isoksi sitä ollenkaan. Niin. No täällä nyt näkyy, että tuossa ei ollut mitään rakoa käytännössä aluksi, niin nyt tuossa on tommonen joku 2,5 senttiä. Tommosen tangon tuohon laitoin vaan väliin. Niin mahtuu vaan tulemaan sitten. Joo, täältä siellä nyt näyttää. Yes. Katsotaan vähän, että mitä tällä oli käynyt. Eli tässähän niin oli eka nyt semmoinen ongelma, että tää lakkas lataamasta, mutta se syy oli kyllä ihan mun oma, koska mä ajoin semmoseen, no ainakin 30 senttiä korkeaseen lumivalliin, kun oli oliko se Jari-myrsky tai mikä olikaan, niin tuuli niin älyttömästi, että kiinnosti tielle lunta ja mä olin varmaan eka kuka meni, kun mä yöllä ajoin, niin kauhea lumivalli oli ja no siihen päästin vaan ja kyllä se tännekin tuli sitten vähän damakee tänne näin, eli täältä meni tuo mun tulostama ritilä hajalle ja siis siellä oli lunta siis jonnekin, varmaan jonnekin tonne asti. Ja tuolla oli moottoritila aivan täysin lumessa ja laturi on tuo takana, sekin oli täysin lumessa tuolta. Ihan, siis koko moottoritila täysin lumessa. Se oli ihan järjetön kyllä se lumivalli, mikä siinä oli vastasi yhtäkkiä keskellä tietä. Tai no sitä ei pystynyt väistämään mitenkään, niin mä ajoin vaan. En mä hidastanut, tai mä pistin kaasua vaan lisää, että no, ehkä me tosta päästään. Joo, kyllä sitä pääsi. Mut joo, niin siinä tosiaan tää lakkas lataamasta. Sittenhän tästä meni pian hihna poikki, niin kuin varmaan huomaattekin. Täällä on tätä hihnasilppua. Tuo sisälläkin näkyy näköjään vielä. Ja no, mä veikkaan sitten, että kun mä sammut ja laitoin käyntiin seuraavan kerran silloin sen ajon jälkeen, niin tää oli varmaan ihan jäässä tämä laturi, kun laturi totta kai on vähän lämmin ja siinä tulee hirveät lumimassat, se jäätyy, sitten mä laitoin auton käyntiin ja tämä oli tietysti tää vaan jumis kaikki, niin tämän sitten hajotti. En mä tähän mitään muuta syytä keksi kuin tuo. Mä en ole koskaan nähnyt tämmöistä ongelmaa laturissa, että
Aha. Joo, siellä on vähän silppua sisällä. Tosiaan joo, niin siis tää runko on aivan mäsänä. Tosi mielenkiintoinen juttu. Mikäs tää muuten oli? Denson 100 amperinen. Joo. Tämähän oli aika yllättävänkin iso sitten. Tai siis tää laturihan on niinku tosi ison kokoinen. Ja siis tämä näin, mikä tässä vieressä nyt on, niin tää on 120 muistaakseni. Lukeekohan tässä missä? No eihän täällä mitään lue. Mut 120 amperinen tämän piti olla ja no en kyllä tiedä onko, kun tuo on noin paljon pienempi. Mutta ainakin tuon pitäisi saada helpommin tuonne nyt sovitettua, kun tuo on vähän matalampi, niin se mahtuu ehkä paremmin tuonne tuosta raostakin sitten sisään. Joo, eli tää uusi on 2 senttiä kapeampi, mitä ihmettä. No tämähän menee tonne ihan heittämällä. Ei olisi tarvinnut tehdä mitään väännätyksiä varmaan tolla, jos olisi näin leveä vakiolaturikin. Mitä ihmettä. Jes, no ainakin on helppo asentaa nyt tämä sinne. Jotakin hyvää. Niin tässä tosiaan oli tää vapaakytken kanssa. Mikä tästä puuttuu tästä vanhasta. Tää on se vanha malli ja tämä on uuden. No eipä tää kyllä vielä ainakin on aivan jämerä tuo, että ei ole yhtään vapaata kyllä nyt tällä hetkellä. Mut joo, kyllähän sitä varmasti vetreytyy. Joo, tää hihnaohjurirulla vaihto on kans kivaa työmaa, kun tonne ei mahu niinku mitään väliä. Tämä on semmosen, siinä on 6-joukolla pultti. Mä tämmösen lyhensin vaan. Niin, että se justiin mahtuu tuonne väliin, mutta tai mä lyhensin niin lyhyesti sen kun sai vaan. Mutta sitten tulee tämä ongelma, että tuo avain on liian pitkä tonne. Mutta mä en ehkä saan tuosta pultista nyt jollakin kiinni tuolta jo. Jos mä jotenkin saan tuon avaimen tuosta vähän pois välistä vielä. Niin, että jotain puntin kantaa näkyy tuolta. On kyllä hankalaa. Tossa on niin kuin nyt semmonen 2 senttiä. Vähän päälle ehkä pelivaraa. Joo, kyllä se vaan sitä lähti sitten loppujen lopuksi. Varmaan alkuperäinen osa tämä. No, tuli sekin nyt vaihdettua sitten. Varmaan puoli tuntia ton kanssa takkusin ja loppujen lopuksi sitten käytiin vaan ihan sorkkarauta. Väänsin moottoria tonne toiseen suuntaan, että sain tarpeeksi tilaa, niin kyllä sitä lähti sitten. Joo, no nyt mä ymmärrän, että minkä takia joku oli irrottanut koko moottoriin laturin vaihtoa varten, niin joo, kai tähän koko päivä menee. No niin, vihdoin ja viimein. Se on siellä. Oli kyllä ahas paikka. Ja tää näkyy jotain hihnanmujua vielä näköjään. Jes. Yllättävän kova homma oli kyllä. Tuntui kyllä ihan älyttömän ahas tuo paikkakin tuolla. Sain putkenkin laitettua jo ja ei täällä enää hirveästi puutu. Eihän tonne näe mitenkään tuolta. Vedin tonne samalla vähän paksumman latauskaapeli. 25 neliömilli. Koska mä pistin tänne niin ison laturin kuin tähän sai. Eli tää on 120 amperin. Tämähän oli 100 amperin tämä laturi. Mutta niin kuin mun mielestä kannattaa aina pistää isoin laturi, minkä saa, koska se hintaero yleensä on 20 tai jotakin, se on ihan sama. Ja tehokkaampi laturi kestää kauemman aikaa, koska se pyörii tavallaan pienemmällä teholla. Eli se käyttöaste on tavallaan pienempi kuin tehokkaampi laturi. Kestää pidempään. Ainakin niin kuin omien
kokemusten perusteella. Et suosittelen ostaa aina isoimman laturi, jos se hintaero on vaan pieni. Niin kuin tässäkin tapauksessa tämä uuden mallin paras laturi, 140 €. Tämä sama laturi, mikä tässä on, 120. Ei mitään järkeä ollut ostaa. Ja tuossa oli vielä se vapaakytkin täällä. Tässä ja tässä ei ollut. Mitä koira syö? Nippusidettä. Sisu. Oliko tehty hienosti tuommoinen noin? Joo. Joo, sitten vaan loput pohjapanssaria ja sisälokaria ja sun muuta pientä. Sitten pääsee testaamaan, että toimiiko tuo uusi laturi. Jes, ja tää on jälleen kasassa. Aivan älytön työmaa kyllä oli. Mut siellä se näkyy. Just ja just. Ei kyllä paljon näe, mutta siellä se on. Ei tuosta olisi mitenkään mahtunut tulee yläkautta. Mutta jossain ohjeessa luki, että imusarja pois, niin sitten mahtuisi. Mutta ne pultit olisi pitänyt kumminkin ottaa tuolta alakautta. Että kyllä se tuota alakautta varmaan hoituu kumminkin helpommin. Varmaan. No tähän meni semmoinen 8 tuntia, eli kauan aikaa. Mut mä vaihoin tähän se hihnan, se ohjairulla, mikä näkyykin mulle tossa tuo. Näkyy heti tossa tuo. Se on uusi. Sitten mä vaihoin totta kai uuden hihnan tuonne samalla. Ja laitoin tuon laturille tuon paksumman kaapeli. Se on tämä tässä. Pitää tuo lämmittää, että kulistisukkaa vielä. Laitoin tuon 25-4 milli kaapelin tuohon, niin se riittää tuolle 120 amperin laturille hyvinkin. Kyllähän näyttäisi ihan hyvin lataa. 14,2 volttia. Jes, toimii. Onnistunut korjaus. Joo, eli jos tämmöiseen laturia on vaihtamassa, niin kannattaa varata kyllä koko päivä. Ihan vähintäänkin se 8 tuntia ja purkaa kaikki nuo suoraan pois eestä. Että ei niinku miten mä yritin tehdä, että purkaa mahdollisimman vähän. Loppu onko täältä JBL:n partiboksistakin 30. Loppu virta kesken, kun tässä meni niin kauan aikaa. Törkeä homma oli kyllä. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!